Kaikki nyt ollaan suossa kiinni. No ei sentään. Jaha, nyt tulikin taas tänä päivänä jonnin verran suoli. Tämmöstä kun ois, niin tässä jonnin vähän matkoa tein, nyt tuli tuossa se viime talavinen, mistä tein niitä puita, niin se tuli nyt tuossa vastaan. Eli tämä on nyt niin kuin, tavallaan nyt tämä kuvio on nyt sitten kuvio kunnossa. Katsotaan nyt sitten tullutko. Saattaa olla tuo vähän. Pitää nyt huomenna kahto. Tullutko ruvettu, että ruppeis tuota. Siinä tulisi aika paljon koivukuitua. Kahto semmosia pistouran teki. Katsotaan nyt. Se on pehmyt, mutta vettä siellä on. On siinä tosin siinä joku vuosi sitten kaivettu ojaa tuolla. Jotta se noin periaatteessa niin tänne jäi puukaso. Kyllä se noin paksuva, niin kuin tässä on nyt tuli jopa tukkikin tuolta ja paksuvaa kuitupuuta, niin tämmöisestä tulisi kyllä kuormia välle. Ja tämmöistä tullut olemaan tuolla isolla kuviolla sitten. Jonne nyt en ehkä tänä talavena vielä kerki, mutta ensi talavena, jos elossa on. Jos on elossa, niin sitten en jätään tekemätä sitten. Kummittelemaan tulen sitten. Kummisedäksruppen sit. Joo. Viilin kuu. Se tullaan tos hyvän näköistä tuolla. Valaaminen on siinä puut, ei tarvi niitä ruveta. Jos sahalla ois teki sitä näin hämärissä rupeet aina, niin kun aina teki mieli tehdä, sahata. Sitten sitä ruvettava hämärissä niitä kiskomaan kassa. Ja se köys vituutti ja selkä oli paskana. Ja paska oli selkänä. Siinä. Tuo varovasti vaan liikuttavaa tiellä tällä koneella. Katsotaan nyt mitä minä tuon kuvion kanssa sitten tien vai siirrynkö kokonaan. No olisi vielä tuolla yhdellä kuviolla on vielä muutama on siellä. Saattaapa tukkikin tulla, tukin näköisiäkin tulla. Vielä tulla yhtä kuvion nurkkoon. Katsotaan nyt. Huomenna kun ollaan, jos ollaan elossa huomisiin. Ja nyt sai tässä, kun noita lumen katkomia, niin nyt sai niitä pois. Ja tosiaankin tuossa tullut sitten se hetkinen, no niin, no viime talavena. Oli tommonen laho, oli tullut sitä nyt lahokuituva, niin sen tein tuossa pois. Näinhän se näissä. Niin lunta ruppee pöllyttämään. Tämä voi kohta ajelemaan noita siltä monen päivän hakkuun. Tässä tullut se, teillä on perkeleen pitkät kannot viime talaa. Mutta tässä just niin tein viime talvena. Eli tämä nyt on periaatteessa niin kuin tämä kuvio nyt, niin kuvio kunnossa. Se ei ollutkaan, minä arvelin tässä on enempi. Mutta tuossa se on ihan suota on tuo. Tässä niin kuin syvennöi tästä, se on selvästi erottuu tuossa. Pitää nyt kahto. Arvokko sinne lähtee, vai onko tuolla kuusikoitakin olisi kyllä hakata, jotta siinä mielestä ei tarvitsisi tuonne lähteä vielä rymyillä. No olisi toisinaan kuivan kesän aikaan nuo koivikko, niin voisi olla ihan mukava tehdä. Jos olisi semmoinen kuiva kesä, niin sahaili. Kun on sitten, ne pitäisi aika nopeasti nuo
kuijut, niin saatan myös pinnoin ja sitten pinosta tuota, no musta se ei pari kolme viikkoa, kun se sanoo olevan, jotta pitää niinku kuijut suoha pois. Eli niinku kuivana aikana. Koivukuijut. Niin siinä mielessä, että se, jos kesällä tekee, niin se pitäisi aika rapsakasti niin tuota, saada tuota pinnoin ja pois, niin se on. Tai no pitäis kesälomalla sitten, niin no sillä tavalla tietysti saa. Perkeleen lunta ruppee sataa. Ruppakohan tuo ihan ietijäkki enemmänkin sataa. Ruvettava kohta näitä pois tätä vyöreemmä. Tässä on nyt useamman päivän hakkuu tuas, niin on tuota. Mutta suohon en jännä kiinni vielä. Tosin en ole kyllä pois vielä päässyt sieltä, että katsotaan nyt, minä olen tässä palstan keskellä, kuvion keskellä, niin minä oikeastaan tätä pitää nyt vain yksi suunta, mutta ei tätä oikein pääse, en tiedä, vai pitäisikö tuohon tehdä ajo-ura. No, mukava nämä kahto, kun jäljelle jää tuota valmiita puupinoja. Tuossa on nimittäin tuo ajo-ura. Tehty perkele siitä. Tekis tuosta. No ei kun yks seiväs ois tuo. Pääsis silloin tuosta, ei tarvi kiertää tuolla. Ei sitten kyllä kärrin kanssa on vaikee tulla kyllä. Niin kun sarvillista mehtäkärrille tykis vähän. Vai pitäisikö se kiertää tuolta? Tuon tien kautta. Tuosta pelkällä mehtäkärillä on vaikee tuon ennen. Katsotaan nyt. Pelkele. Tehtyjä puita. Tie sen ympäri, eihän tossa ole kuin pari muutama kymmenen metriä. Töitin päänöimi. Tosiaankin tullut tuota video tuosta Savotasta, niin tullut, jos joku on kiinnostunut. Yhtä paljon pakkoa. Sinne jää tehtyjä puuja. Joo, pitää huomenna katsella, miten tien huomenna. Minkälä vähän riippuu sitä, miten paljon lunta sattaa. Katsotaan, jos lunta sattaa paljon, niin ruppes ajelemaan noita välillä. Tässä viiastin taikoo keitty. Keittykokkeelle. Täällä on välillä on täällä, tällä vielä pärjää, mutta tuolla on jos mehtäkärin kanssa ajellut, niin on se varmaan keitty. Pihamatti on niin lipsakasti. Ja nyt on periaatteessa tämäkin kuvio nyt niinku harvennettu. Ensi harvennus. Vituttaa nuo kannot viime talvelta, mutta se oli niin helvetin kovaa oli silloin se lumker. Täältä on niinku raktoria kanto siellä vaan tuota monin paikon, kun minä keräisin noita. On kyllä niinku lumen kattomia aika iso osa, mutta silti kiinni. Ei voi mitään, saatana. Joo. Nyt se on kohta lähestyy lauantakki ilta. Popcornia ja saunan tulle.
4 on kohta kello. On päivän jatkuna muuten helvetti. Minä luulin, että ei niinkään paljon ole muuten. Vielä on niinku... No voi sanoa, että näköpäivä. Vielä näkisi liikkuva ilman lamppuja niin pihaa. Päivä on jatkunut ja kello on 4. No, mikä sen mukavampu. Oh yeah. Ja suolta pesin pois, en upottana massikkoa sinne, niin eihän tässä mitään. Hätäikös tässä? Nyt se naurattaa, mutta ei se kauan naurata. Kyllä se kohta niin kaikki velat tulloo maksu. Sitten rupeaa tulemaan tuhu.